Tervetuloa kasvisuolajakson pariin. Ruiskutukset on meillä hyvällä mallilla ja kasvustokin keskimäärin voi hyvin. Hannes saadaan tänään vieraaksi ja lähdetään peltokierrokselle. No niin, sä oot saanut hyvin kylvät pakettia ja kasvustot on tosi mallikkaan näköisiä. Ja täällä on ilmeisesti nyt rikkatorjuntaan tehty. Joo, meillä on olosuhteet suosinut kylvön jälkeen. Vettä on saatu vähintään riittävästi ja lämpöäkin riittävästi. Kasvurytmi on ollut vähän normaaliakin nopeampi, mikä se meillä yleensä on. Ja täällä on itse asiassa käyty torjumassa rikat jo kahteenkin kertaan. Selvä. Eli monta kertaa sä käyt kasvukaudessa yleensä kasvustoissa ja minkälainen strategia sulla on? Rikkatorjunta ja korrensäätö. No meidän ruiskutusstrategia on oikeastaan viime vuosina mennyt siihen suuntaan, että pienemmillä annoksilla, pienemmillä ainemäärillä ja se jaetaan useampaan osaan. Eli sillä saadaan hellävaraisuutta ja varsinkin korrensäätelyihin pienemmillä annoksilla enemmän tehoa ilman vioitusriskiä. Se kuulostaa hyvälle. Minkälaisia aineita sä käytät siellä? Ja mitkä annokset? Noin yleisesti. Ensimmäinen käsittely pitää sisällänsä Trinexapakin hyvin pienenä. Sillä vahvistetaan juuristoa jonkin verran. Ja mangaani, mistä meillä on krooninen pula, se saa mangaania. Joissakin tapauksissa fosforia. Maa on kylmä, niin se ei vapaudu sieltä. Se on lehtien kautta hyötysuhteetasa tehokasta. Ja rikkatorjunnaksi tällä kertaa fenoksi. Sillä torjutahan CL, jäätirapsit ja sellaiset helpot rikat. Ja estetään resistenssikantojen muodostuminen. Oikein. Ja sitten seuraavana sulla on korrenkasvu alussa sitten korrensääde. Joo. Siinä sitten lisää mangaania. Siinä medaksi sääteenä sillä tasatahan, leikatahan pääverson kasvua, saadaan sivuversolle lisää tilaa. Ehkä vahvistaa juuristoa, se vahvistaa jo korttakin neljän lehden jälkeen. Kuitenkin korren kasvu ryöpsähtää täällä tavallaan tosi voimakkaaseen kasvuun. Ja nämä on saanut sitten rikaksi Tuuler Heavyn, mikä on sitten taas sellainen laajatehoinen, mikä viimeistelee sen ensimmäisen MCPA:n tehon. Mennyt aika pienellä annoksella, saadaan hyvä teho tällä jaolla. Joo, ja täällä tosiaan Pohjanmaalla yleisestikin ottaen valoisuusolosuhteet on selvästi voimakkaammat kuin etelässä, niin tarvitaan yleisesti ottaa niin kuin tehokkaampia ratkaisuja korrensäätöön ja varmasti Medaxmaxi on siinä mielessä hyvä siihen korrenkasvu alkuun. Se on hyvä aine, kaksi tehoainetta, josta toinen on hyvin nopea ja toinen hitaampi, niin sillä saadaan tavallaan kaksi käsittelyä yhdellä kerralla ja venytettyä sitä kestoa ja tavallaan tällaisen vanhemman polven aineisiin niin tällä useamman käsittelyn taktiikalla korsi lyhenee tosi pienillä annoksilla. Joo, ja se kyllä toimii kylmissäkin olosuhteissa, ettei tarvitse olla rantakelit. Mitä on sitten seuraavaksi luvassa? Joo, eli tämä on kaksi käsittelyä saanut, joiden väli oli noin 6 päivää. Ja veikkaan, että vähän enemmän on seuraavahan. Tämä lähestyy lippulehtivaihetta ja terpaalilla kasvun sääre. Sen annostusta, sillä piti ennemmin vähän niin kuin hurjastella sillä, että ne saatiin pysymään kasvusta mitenkään pysty silloin, kun potentiaali oli hyvä, niin sitä on saatu pudottaa tosi paljon nyt, kun se on jaettu useampahan osahan se säätely. Niin tässä on tehty monta kasvunsäädekäsittelyä. Miten jaat sä lannoitusta ja riskiä sitä kautta? Joo, se on huomattu, että jaetulla lannoituksella se korrenkasvu ei ylly niin kuin yli äyräiden täällä meillä. Eli kylvälannoituksen jälkeen on tehty kevyt oraslannoitus melkein tasalevityksenä, hiukan painotettu aina jäykempiä alueita ja näin. Mutta niin tasauslannoitus on vuorossa sitten seuraavaksi heti kun kelit sallii, eli sitten tehdään sensori- tai satelliittikuvan perusteella tälle jako. Toimenpiteiden jakamisella kuitenkin saavutetaan sekä korrensäätäjällä että lannoituksella se iso hyöty, että pystytään reagoimaan kasvukauden potentiaaliin. Ja niin kuin kasvustosta näkyy, niin nythän sitä potentiaalia on, niin silloin lannoitus ja korrensäätely pitää miettiä tosi tarkkaan. Joo, toivotaan, että kasvukausi pysyy hyvänä ja pääset kotiuttaa tämän satopotentiaalin. No sitä me toivotaan. Jahas, me ollaan taas yhden tilakokeen äärellä. Sulla on näitä aika paljonkin. Joo, me testataan vähän kaikenlaista. Täällä on nyt tikusta asiaa. Eli tää on monitahoinen mainio ohora, aikainen ohora syysviljan pohjalle. Ja
Me ollaan saatu kahtena aikaisempana kuivana vuonna hyvät kokemukset sillä, että ruiskutetaan priaksori, tautitorjunta ja korrekasvun alus. Eikä lippulehdellä niin kuin perinteisesti. Ja no, nyt se on sitten aika tavallaan itse testata, eli täällä tikun oikealla puolella tautitorjunta on tehty jo tässä vaiheessa 065 annoksella. Ja vasen puoli ei ole saanut tautitorjuntaa ollenkaan. Sillä se tehdään lippulehdellä sitten. Annosta ei vielä tiedä. Kyllä, kyllä. Niin ja eikö tässä ollut vielä niin, että sä teet sitten erikseen punahomeen torjunnan kukinnan aikaa? Että... Kyllä joo. Sillä torjutahan toksiinit ja sillä on saatu hehtopainoa kilo kaksi lisää. Niin tavallaan sitä vastuunjakoa saadaan aineelle paremmin, kun se ruiskutusväli ei ole viikko, vaan se on useita viikkoja. Joo. Tämähän kuulostaa mielenkiintoiselle ja palataan tähän sitten myöhemmin kasvukaudella. Nähdään silmämääräisiäkin eroja sitten mahdollisesti. Näin on ja puintien jälkeen sitten todelliset kilot. Ollaan ruispellon ääressä ja uskokaa tai älkää, niin tää on se heikompi ruispelto, mikä oli aikaisemmin nähtävissä jossain jaksossa. Mitä sä oot Mikko tehnyt, että tää näyttää näin hyvälle? Joo, pari jaksoa sitten täällä Hannan kanssa käytiin ja siemenen itävyys oli siis 39 tällä lohkolla ja taimia oli se 784 ja oraat hyvin elinvoimattoman näköisiä ja niitä virkistettiin aika varhaisvaiheessa Starfossilla 4 litraa hehtaaria. Medaxia tää sai 0,5 kiloa hehtaarille pensotukseen ja eihän huonosta lähtökohdista huippusatoa saada, mutta tää näyttää varsin kelvolliselta. Joo, yllättävän tasainen kun katsoo horisonttiin. Niin. Hyvännäköistä satoa. Ootko tehnyt muita käsittelyitä kuin sen mainitun? Joo, toinen kierros sitten lippulehtivaiheessa. Silloin tautikäsittely priaksorilla ja Trinexapakilla sitten toinen säätely. Booria kukitukseen. Mä olettaisin, että se saattaa varsinkin hybridirukiilla pölytystä varmistaa. Joo, se on hyvä reseptiikka. Tosiaan priaksori esimerkiksi torjuu tehokkaasti rengaslaikkua, mitä löytyy rukissa ja myöskin ruosteita. Käytäisikö nyt kumminkin tätä parempaakin katsomassa? Joo, mennään. Joo, tämähän näyttää selvästi tiheämmälle kuin toi edellinen ruis. Onko tämän reseptit minkälaiset? No lannoitus on vähän voimakkaampi, mutta itse asiassa kasvinsuojelutoimet on identtiset. Korren säätely on tälläkin ollut aika vahvaa, mutta ei niinkään versojen tuottamiseksi, vaan ihan sillä, että tämä saadaan pysymään pystys. Että kyllähän tällä lähellä kympin satotoiveet on tässä vaiheessa vielä. Kaikkia voi sattua. Joo, hyvin terveen näköistä kasvustoa, että yhteyttää tehokkaasti. Joo, ja tiheyttä on riittävästi. Siinä kaikki tällä erää. Elämä jatkuu Ilmajoella seuraavassa jaksossa. Jatketaan kasvukauden seurantaa ja käydään vaikka vähän kalustoakin läpi. Tässä välissä käydään Porkepyyn peltopäivilläkin Ruotin puolella. Heippa!